tästä se viumppi hörähtää. Hiekkaa. Eli. Laitetaan kama kuntoon. Kypärä päähän. Okei. Näin te näette sitten saman mitä minäkin näen. Lasit meni päähän. Hanska käteen. Suoraan edessä näkyvä punainen kontti, missä nuo uimamaisterit on, niin siinä nakkilalaisille kanootti vuokrausta tai kenelle vaan. Kännykkää saa linkin, millä tuo ovi aukeaa ja sieltä saa sitten tätä kanootin käyttöönsä. Jotenkin niin se meni nykypäivänä. Täällä on yksityistilaisuus tänään tässä Arantilakosken juhlapaikalla. Ihme, ettei ole vielä lyöty porttiin kiinni. Sillä lailla sukkelaa kuitenkin, kun tuo yleisökäytöpääs on vielä tuo uimarantakin. Tästä Arantilankosken padolta tai tuo sillalta lähdetään syöttää tän oikealle. Laukautetaan tuosta harjalla suuntaan. Sitten joku se 10 kilometriä, 8 kilometriä varmaan padolla. Jäikö pemmikkiä pohjasta? Aika helvetin matalalla ainakin ui. Voi voi, on se käytänyt. Joo, kyllä. Todella käytännöllinen pemmi. Hidasteet on todellisia hidasteita tohvekkeen. Ihan rauhallinen.
mutta voisiko täyskää täräyttää? No joo, täräytetään vaan. Käydään kattoa, pääseekö tuonne alas. Täällä on yleensä kaikki puomit kiinni ja ei ole mitään puhettakaan. Kalamiehet jättää sitten autot ja muut tänne ylös. Ja näin. Mutta siellä on kuitenkin sitä patotyömaan liikennettäkin jonkun verran ollut. Sitten kun huoltotoimenpiteitä tehdään, saa nähdä, kun portti auki. Tällaisen moporetkeli nyt karkas, mun piti tuo pado päältä ajaa. Joo, ei portti on kiinni. Säästyitte tältä reissulta. Tosta jos lipsahtaa, niin on melko pitkä pudotus. Komia lamppu tuossa oikealla. Mennään takaisin ja padon yli. Vähän luopastaa, kun ollaan sopivaa. Pysähtyy ihan tähänkin nyt, kun ei niin kauhean liikenne tuon hetkeksi. Ei ole tuolta päin eikä takaa. Niin tämmönen pato. Laskupuoli tämä. Harjavallan pato. Täällä menee hyvät luontopolut tuolla. Joki törmää. Paratiisin luontopolku. Suosittelen lämpimästi. Joo, kyllä onpas vesi. Ollaan metritolkulla alempana nyt. Tuo jokiuoma tuolla on saatana, se on melkein kuivilla. Täältä pado toiselta päästä puolelta lähtee sitten tuo luontopolku. Autoista päätellen, niin sitä porukkaa on jonkun verran tullut sunnuntaita viettämään ja pyöräilijöitä. Ei mitään, mä jatkan tätä testikierrosta nyt. Jaha, siinä on kalastuksen merkki pieni, joo, löytyy. Seurataan sitä, leikitään kalastusturistia välillä. Täällä on yksi paikka, mistä tuo paratiisilehto polku lähtee. Kaiken kaikkiaan on oikeastaan kaksi erillistä lenkkiä tuossa paratiisipolulta. Toinen lähtee tuolta padolta ja toisen saa tehtynä sitten 3 kilometrin lenkkinä vaan sitten. Missä on hyvä eväsletkeä viettää, kyllä. Hyviä paikkoja löytyy sieltä paikkoja kuin. Täältä tätä Harjavalle Satalinna sairaalan aluetta. Elikkä tuolla vasemmalla on paljon sairaalan rakennuksia.
jotka ovat tällä hetkellä käyttämättömiä. Ja täältä löytyy, ja tosta näyttää tonne paikalle. Ja tässä piha läpi vai? Varmaan sit. Tässä on yksi B-paikka, mutta tää ne tuolla näkyy. Alright. Lähdetään seuraamaan. Paratiisin tie. Paratiisin tie löytyi täältä. Kuinka hienolle paikalle tämä meidät johtaa. Vai pääsemmekö lähellekään jokea? Pilaamme retkeilijöiden, paratiisin polun retkeilijöiden luontoelämykset, kun tullaan riumpilla tänne pyryyttelemään. Maltillista nopeutta. Siellä tuli tyttöret. Iskä ja tyttöret siellä. Joo, selvä. Rimppi käy kyllä tähän offroad-ajamiseen. Mä taidankin lopettaa tää live-lähetyksen tän perille. Tsiikaili siitä heti, että millä olisi tää luonne. Jaha, kumpaa mennään, ei kumpaakaan. Tuolta kulkee paratiisin luontopolku ja kalapaikalle pääsee tätä polkua pitkin, jos pääsee. Riumpis ei enää ominaisuudet riittänyt tähän, ja tossa on käynyt joku kokeilemassa vähän kirvestä ilmeisesti ja huomannut, että ei se niin kivaa olekaan. Eli täällä on lahopuuta kaatunut polulle. Tätä pitkin pitäisi niin kuin sitten sinne kalapaikalle päästä. Ei muuta vaihtoehtoa. Joo, vaihtoehdot loppu tähän. Roadie.
se Juffi taittuu tähänkin hommaan ihan hyvin. Aha, mennäs tonne päin. Eli nyt ollaan Harjavallassa. Paratiisin lehdossa. Tuolla ollaan tetsattu talvella, tehty vähän hernyrokkaleffaa tuolla Kurupohjalla. Näkyvässä pöpelikössä siellä on vanha perunakellari. Ei näy tää. Vai näkyisikö? Joo, ei näy. Tallinnan sairaalan alueella Harjavallassa. Pääasiassa nämä sairaalan rakennukset rupeaa olemaan nyt niin kuin tyhjille. Täällä ei ole minkäännäköistä toimintaa. Isot rakennukset on ihan käyttämättömänä. Tämäkin on aika arkisen näköinen täältä takaa tämä rakennus, mutta kurvataan hiukan tuohon pihapuolelle. Tänne eteläpuolelle, missä ihmiset on keuhkojaan parannellut, niin nähdään, että täällä olisi niinku potentiaalia vaikka mihin. Siinä kelpaisi aurinkoa ottaa. Pitää vaikka hotellia tässä. Vai mitä sano? Ei sano mitään. Rakennukset on kuitenkin melko hyvässä kunnossa. Tämmönen rakennus, mutta täällä on myöskin paljon muita isoja rakennuksia. Yhtä lailla hyvän näköisessä kunnossa ja päältä päin. Tämä sairaala yksi rakennus on täältä. Tältä puolelta, pohjoispuolelta, ei niin näyttävä näköinen, mutta heti kun mennään tänne länteen etelään antavalle sivustalle, niin kuin ollakaan, onkin heti ihan erinäköistä. Tiedä, että onko täällä
yhtikäs mitään toimintaa tälle. Apuvälinekeskus ei varmaan ole enää täällä. Se on jo Porissa.
video sit siihen Arantilakosken sillalle. Pyörätieltä. Tuolta mä ensimmäiseksi lähdin tänään. Ensimmäitteenä tänään lähdin retkelleni.